Nyt me paljastetaan teille resepti Keravan tai kenties koko Suomen rakastetuimpaan pekonipastaan. Vaikka tää on ihmeellisen hyvää, tän valmistaminen ei ihmeeltä vaadi, koska tähän sä tarvit vaan grana padano juustoa, pastaa, maistitärkkelystä, kuohukermaa ja tietenkin pekonia. Vaikka tää on keravalainen pasta, niin tää pekoni ei tietääkseni tuu Keravalta. Tehty Pietarsaaressa. Ja tietenkin kaikki perusasiat, eli vettä, pippuria ja suolaa. Eli alkuun uuni 175 asteeseen. Sitten palautellaan pekoni 350 grammaa ja sen jälkeen laitetaan pannulle paistuu. Ja mä laitan just ton keitiveden kanssa tässä kiehuun. Sitten pekonit pannulle. Nyt tää vesi kiehuu, niin kaadetaan tänne 500 grammaa pastaa. Jos pekonista irtoaa paljon rasvaa, niin sen voi siivileitä pois. Muistakaa aina ottaa vähän pastan keitivettä lasiin. Ja nyt helppo vaihe, laitetaan kaikki ainekset yhteen tänne kattilaan. Pekoni ekana. Sitten 1 ruokalusikallinen maistitärkkelystä. Sitten tää aimeutettu keitinvesi joukkoon. Sitten vähän suolaa ja pippuria. Ja sitten lisätään juustoraastetta 2 ruokalusikallista. Ja lopuksi 2 desiä kuohukermaa. Ja sitten kunnon sekoitus. Ja sitten laitetaan tää koko helahoito uunivuokaan. Sitten 20 minuuttia, 175 astetta ja se on siellä. Ai että näyttää hyvältä, nyt päästään maistamaan. Taivaallista. On tuttu maku. Tätä on tullut syötyä niin paljon. Ei petä. Haet sä kaupasta vai valmistatko itse?